Hellurei ja hellät tunteet jälleen kerran kaikille. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän päivän videossa mä kerron sulle, miten sä saat enemmän katselukertoja sun YouTube-videoille. Ainoa ja oikea tapa, millä sä saat enemmän näyttökertoja sun YouTube-videoille, on clickbaittaus. Tai niin kuin mä tykkään sanoa, clickbaittaus. Nyt menee vitsit Ronny Buckin tasolle. Minkä värisessä talossa asut? Tää taitaa olla semmonen kakan vihreä. Mitä, eikö nää kakka on vihreät? Jos clickbaittaus ei ole sulle vielä entuudestaan tuttu käsite, niin mä selitän sen nopeasti. Eli idea toimii ihan samalla lailla kuin esimerkiksi Iltalehdessä, Iltasanomissa, 7 päivää lehdessä. Eli ideana on siis luoda mahdollisimman harhaanjohtava, mutta myös huomiota herättävä otsikko. Clickbait on sellainen asia, jolla monta oikeasti huonoa videoa on saatu pelastettua. Eli sä et tarvi mitään muuta kuin paskan videon, mutta ihan jumalattoman huomiota herättävän otsikon. Ja mä annan tässä nyt muutaman esimerkin, miten sä voit clickbaittaa. Clickbaittejä voi käyttää erittäin monella tapaa. Esimerkiksi clickbaitillä sä pystyt pelastamaan sun todella tylsän My Day-videon. Erittäin hyvää huomenta. Tai no, oon mä tässä nyt jo hetken aikaa ollut hereillä, mutta on vähän kipeä olo ja vähän kurkkuun sattuu. Ja on semmonen olo, että ei vaan jaksaisi elää enää. Ei vittu, mitä hyvä otsikon nimi. En jaksa elää enää. Joo, mä käytän. Ja jos tolla otsikoinnilla ei tule näyttökertoja, ei sitten millään. Sä pystyt pelastamaan sillä myös erittäin turhan kuulumisvideon. No se on Jallu 8751 tässä moro. Suomen johtava koirakuiskaaja. Ja mä ajattelin nyt tehdä tällaisen videon, mä haluaisin puhua tästä aiheesta. Tää on nyt jotenkin tosi pinnalla, mä en pääse tästä mitenkään eroon. Eli ihan oikeesti, vaikka Jorma rakastaakin Sirpaa, niin se ei tarkoita sitä, että niiden pitäisi olla yhdessä, koska mä oon nyt Sirpan kanssa, Sirpa rakastaa mua, mä rakastan Sirpaa, joten deal with it. Ei oo mitään videoaihetta. Mä en oo tehnyt reilu viikkoon videoa. Pitäis varmaan tehdä joku kuulumisvideo ennen kuin porukka luulee, että mä oon lopettanut. Ei vittu, mä oon Nero. Eikä kukaan jaksa katsoa postin lukuvideoa, ellei siinä ole clickbait. Moi! Tänään mä kuvaan teille tällaista videoa, missä mä avaan teidän postia. Ensimmäinen posti on tällainen. Katsotaan mitä täällä on. Täällä on joku kirja, no sillä nyt ei ole niin väliä. Eikä! Täällä on sukulaku. Miten te tiesitte, että mä tykkään sukulaku? Vähän rupee liikutun oikein tästä, kun te ootte tiennyt, että mä tykkään sukulakusta. Kiitos tosi paljon. Jos sä oot oikeasti ammattilainen, niin se, missä sun ehdottomasti kannattaa käyttää clickbaittia, on Q&A-videot. Koska ei kukaan klikkaa Q&A-kysymysvideon, jos se lukee siinä otsikoinnissa. Mutta jos siinä lukeekin jotain muuta. Taas joku kysyy, että mitä mä tienaan YouTubella. Toisaalta vois kyllä hyvin käyttää otsikossa. Paljonko tienaan YouTubella? Sen lisäksi kyllä, että mä en aio kertoa sitä, niin pitää muistaa sanoa, että mä en todellakaan tee tätä vaan rahan takia. Tässä oli mun vinkit sun tulevalle clickbaittausuralle. Ei muuta kuin positiivista energiaa jälleen kerran kaikille.